ei sitä ehkä osaa oikein olla enää ilman. Että muutaman päivän taukoa, niin sitten en mä tiedä, sitten kroppa kaipaa jotain. En tiedä. Tuntuu, että nyt pitää päästä vetäseen jostain otteesta vähän. Se on ollut vähän ehkä vaikea perustella, niin että miksi aikuiset miehet jollain tuommoisilla 3-5 metrin kallioilla kiipeä jotain, niin kuin rimpuilee siellä. Kyllä ne monet oli ne yksinäiset hetket, kun me jossain Taivaskalliolla lähinnä niin reitiltä toiselle meni ja se oli ensimmäinen kerta Suomessa, että tuli tämmöistä tehty. Ei täällä päin mitään skeneä ollut, että piti ympärille kasata pieni porukka kavereita. Sille, että mahtuu yhteen autoon kaikki. Ei sitä oikeastaan voinut mainostaa eikä mihinkään CV:hen laittaa, että harrastaa kiipeilyä. Että se oli hyvin semmoista pioneerihenkistä. Siis Suomessa kiipeily Suomen graniitilla se on vaikeeta. Helppo putoa. Normaali ihminen, järkevä ihminen rupeaa katsoa, että miten se pääsisi helposti ton kallion päälle. Kiipeilijä taas rupeaa katsoa, että miten se pääsisi tosta vaikeamaan mahdollisella tavalla. Se asenne oli hyvin paljon semmoinen niin kuin liikaa omista jutuista voi huudella eikä niin kuin ottaa itsensä liian tosissaan. Mutta nykyään se on sitten ihan eri juttu. Suhteessa Suomessa on väkilukuun nähden aika hurjan kova tää huipputaso. Ajat on muuttunut. Ehkä jotenkin kiipeily sopii suomalaiselle mielenlaadulle ja semmoiselle selviytymiselle. Eli kiipeily ei ole helppoa. Se saattaa koskea ihan alkumetreillä aika paljon. Loppumetreillä se koskee vielä enemmän.